Tervetuloa projekti Kodin pariin. Tässä jaksossa teemme varsin radikaalin remontin 1954 valmistuneessa rintamamiestalossa. No niin, ja tämän projektin tarkoituksena on lisätä tämän kellaritilan käytettävyyttä, lisää tilaa, lisää mukavuutta. Täällähän on kaikkea hassua, lähinnä paljon tavaraa, matalia paikkoja. Niin täältä takaa poistetaan seinä, siellä on öljysäiliö. Vanha öljysäiliö poistetaan. Mahdollisesti jopa tämä lattia kaivetaan auki ihan hiekkaan asti ja pahimmillaan sieltä löytyy pohjavesialue, eli voi olla märkää ja paljon, onhan nyt kevät. Eli täällä on projektin osa numero 1. Täältä poistetaan tämä vanha öljysäiliö, se on ensinnäkin muurattu, tai oikeastaan ensin on tehty öljysäiliö, muurattu se tänne taloon ja sen jälkeen on rakennettu talo sen ympärille, eli töitä tulee ja sotkua tulee aivan varmasti. Käydään vielä katsomassa suihkutila. Tarkoitus on siis pyrkiä yhdistämään nämä tilat samanlaisiksi. Suihkutila tuolta, lattiat samankaltaisiksi tämän alueen kanssa, pois väliseiniä niin paljon kuin pystyy. Ja öljysäiliön paikalle vaikkapa sitten se amme, jotta talon emäntä pääsee sitten vähän kylpemään. Mutta näillä mennään. Lähdetään katsoa alakerrasta, että mitä siellä tapahtuu. Millä te leikkaatte sen sitten ton? Semmoisella sirkkelillä. Joo. Siitä ei niinku kipinää ei tuu. Sekö ei räjää? Ei se ei räjää. Se ei räjää. No niin, nyt näyttää siltä, että kohta lähtee talo valumaan alaspäin. Et toivotaan, että pysyy kasassa, mutta ainakin toi säiliö saa kyllä nyt lähtöpassi. Siellä on kunnon lekat käytössä ja kohta jysähtää. Oikein hyvää huomenta täältä rintamamiestalon kellarista. Öljysäiliö on saatu pois, täällä on paljon lisää tilaa. Hyvin rauhallinen aamu on menossa, kello on hieman vajaa 7. Talon väki nukkuu tuolla yläkerrassa. Veikkaan, että eivät nuku kauan. Terve. Terve. Tuliko sä yksi? Mitä te pojat olette oikein tehneet? Tää on kyllä aika sekaisin. No, täällä on just jotakin sinä paljut tähän kun on Mitä täällä on tapahtunut? Mistä ne paperit? Tuo vei jonkun verran tuolla kuolla päästä. Pitäis kattoo oikeesti taas. Onko sä passilla kollannut yhtään tää kattoja? En. Joo, tää on tää savi alla niin. Mä suosittelen, että otettais tuohon asti pois. Hiekat pois, murske päälle, thin foami, putket. Joo, kyllä. No niin, täällä sitä ollaan kellarissa ja tämän päivän tavoitteena on sitten jollakin tavalla ehkäistä tämän pohjaveden nousu täältä ylöspäin. Että tästä voisi nyt niin kuin aamukahvit keittää, jos tykkäisi tällaisesta hieman mutaisesta vedestä. Eli tänään on tarkoituksena, että tämän pohjan, josta on nyt poistettu kaikki hiekkakin, siellä on käytännössä vaan sellainen savi tuolla vastassa.
ja tietysti tämä pohjavesi. Tämän päälle laitetaan kangas, jotta sen päälle tuleva sepeli ei sitten uppoutuisi tuonne saveen, vaan että se sepeli pysyisi ja ehkäisisi tämän veden nousun kapillaarina ylöspäin. Sen jälkeen tulee kait, finfoamia 10 senttiä, siihen teräsverkko ja sitten lämpöputket ja sitten kakku päälle betonia ja siinä pitäisi olla lattia. Sitten aletaan odottamaan, mutta nyt täytyy sitten seurata mitä tänne seuraavaksi tulee, että mattoa odotellessa, märkää kuivatellessa. No niin, ja nyt käydään hieman katsomassa, mitä on levyttäminen. Siitä on niin monesti kuullut, että levyttäminen on niinku hauskaa hommaa, mutta mitä se on, tarkoittaa täällä kellaritilassa, käydään vähän kurkkaamassa. Ainakin ääni on kova. Tätäkö se levyttäminen on perässä? Aika aktiivista toimintaa, että täällä alkaa pikkuhiljaa olemaan seinillä levyjä, eli levytetty on tässä 1 päivän ajan jo hyvin aktiivisesti. Seuraavaksi pitäisi sitten varmaan heittää laattaa tuonne seinille. Mitähän se sitten on? Peilikirkasta jälkeen. Taso laaseri, millä mä katson, laitan nämä ohjaussimat tonne seiniin. Okei. Mistä mä lähdin sen laatatuksesta. Tällä näkee se oikea. No niin. Elikkä siis projektikodissa olemme tilanteessa, missä aloitamme laatoituksen ja laaserit on nyt kehissä, että tästä mennään. Siellä on kosteussulku, eikö näin ollut? Tää ei ole vesieristetty, vaan on kosteussulku seinillä ja lattiat on tasoitettu ja kaikki on valmiina, että ruvetaan lätkiin vaan niitä laattoja seinille ja sitten kohta myöhemmin lattiaan. Lattiaan tulee tällaista todella isoa antrasiitin mustaa laattaa. Siinä ei juurikaan ole mitään tekstuuria. Hyvin simppelinä pyritään pitämään tämä tila. Ja sitten seinille tulee tällaista 20x40 kokoista suorakaiteen mallista valkoista laattaa, mutta tässä on pikkusen, päätettiin hieman sijoittaa ja tässä on hieman harmaata tekstuuria, ettei siitä tule ihan tylsä. Mutta näillä pitäisi mennä, että yksinkertainen on monesti kaunista. Se tulee varmaan kuvaamaan sitten pikkupätkällä. Johannes lätkii noita laatta ja sekunti seinään. Eikö se ole se tahti? Kyllähän se silloin kun ei tarvi leikkoa paljon, ne menee aika nopeasti. Että... Näillä mennään, tullaan kohta uudestaan, kun me saadaan niitä laattoja tänne seinään. Aivan mahtava kesäpäivä tällä hetkellä. Pikkusen on muuttunut kelit siitä, kun aloitettiin tämä projekti. Projekti on aika valmiina, mutta ei ihan kuitenkaan vielä päästä kylpemään. Mutta hyviä uutisia on se, että kylpyamme on tulossa. Aivan hetken kuluttua se pitäisi roudata. Todennäköisesti jätetään tänne pihalle, koska ei sitä tuonne alas voi viedä, koska kellarissa Johannes vielä rapsuttaa kaakeleita seinään ja sen jälkeen vasta päästään sitten laittamaan toi itse vanna tuonne kellariin. Mutta sitä odotellessa. Tää on helppo keikka. Ei mitään ongelmia. Tähän päälle. Onko se ihan tosissaan?
Joutu hommiin. Katsotaanko Jelko? Se näyttää aika pieneltä tässä, mutta kai se nyt on ihan oikea peli. Mennään katsoa mitä Johannes puuhaa tuolla. Eli tässä on nyt se kohta seuraava operaatio. Kun laatat on muuten lattiassa, niin meidän pitäisi tähän tehdä pieni koroke. Sen verran, että saadaan tänne kuiva kaivo. Tässä ei itse asiassa ole koko tilassa viemäriä, niin pitää hieman kiertää asiaa niin, että porataan tonne seinään reikä, mistä menee kuivakaivosta putki sitten tonne saunan puolelle, jossa on sitten lattiassa viemäri. Ja sen veden kuuluisi mennä sinne sitten, kun toi amme tyhjennetään. Täytyy ottaa huomioon myös, että ammeessa on aika paljon vettä, 150 litraa, ja kun se kerralla se tulppa otetaan sieltä pois, niin siinä on niin kuin röörit hetken aikaa lujilla. Niin, tää on nyt se saumausvaihe, se kaikkein mukavin puoli. Saa putsata näitä seiniä, tai siis näitä saumoja. Tuolla Tuukka menee edellä ja heittää tämmöstä hienoa harmaata mössöä tuonne väliin, ja mun tehtävä on sitten tehdä siitä vähän siistimpi. No niin, se oli siinä. Kaikki on valmista. Maali kuivuu käsistä ja kämppä näyttää hieman erilaiselta. Tässä oli puupaneelia, tummaa, ei tiedetty miten tätä tilaa käytetään. Nyt tätä pystyy käyttämään paljon paremmin. On peilit, pystyy ajamaan partaa, täällä on kohdennettavat valot. Ja tämä tässä on se öljysäiliö. Nyt siinä voi kylpeä, siellä on poretta ja on sinhua, hieronta ja kaikkea muuta mukavaa, mitä lie. Innovaation tynkä on se, että kun piti saada näkösuojaa suihkuhuoneen ja tämän muun oleskelutilan välillä, niin ei laitettukaan lasiovea, vaan tää on läpikuultava akryylimuoviovi keskittävillä saranoilla. Ja sitten pintaan laitettu tämmönen savulasiteippi, niin avot tuli hyvän näköistä. Ja nyt ei kyllä sitten muuta kuin saunomaan ja kylpemään. Tämä oli tässä ja kiitoksia seurasta. Toivottavasti tuli jotain vinkkiä. Ei tämä helposti sujunut, kyllä siinä aikaa meni, mutta kyllä kannatti.